ainakin Porissa. Täällä näin nukuskelin pikkuveljen vanhassa huoneessa ja se olisi aamu se aika nousta. Miten menee sillä toisella puolella? Mitä jos olisi mennyt iltamelonnalle? No jos mä menen nyt kuuntelemaan äänikirjaa, niin molentaa lähtö. 12. Okei. Nähdään siis puolen tunnin päästä. Mä oon valmiin. En mä tarvi mitään muuta kuin itteni. Miks mun kädet haisee näin paskalla? Onko se kasvi mistään kameraa? Okei, musta nyt tuo kasvi haisee ihan sairaan pahalla. No kuitenkin. Niin oltiin melomassa. Oittiin äitin kanssa semmonen, mä en tiedä miksi nyt kutsutaan, mutta semmonen kajak. Kihkanootti, mä en tiedä noista mitään, mutta semmonen missä pystyi olla niinku kahdestaan. Se oli ihan jees, se oli ihan rentouttava, vähän olkapäät tuli kipeäksi, mutta kyllä me pari tuntia siellä sit soudeltiin tai souseltiin, siis melottiin. Ja se oli hauskaa, mutta sitten nyt kun me lähdettiin polkemaan pyörillä takaisin tänne mä äidin luokse, niin melkein perillä huomasin sitten, että mun puhelin on jäänyt sinne pelastusliivin taskuun. Me soitettiin sinne ja kysyttiin, että voitte katsoa, että jos ne löytäisi se, että jos on jonkun suppailijan päällä, niin sitten jos suppailija tai kuka tahansa ei putoa veteen, niin se on kännykkä ei kestä sitä, koska siinä näytössä on niin iso reikä. Tai sillas, niin kuin, siinä on niin hajalla. Mutta onneksi löytyi. Ja täytyisi nyt jossain kohtaa käydä hakea se. Kello on vasta 2, mä oon ihan poikki, joten tarvii välikahvi. Hän hakee sitä puhelinta. Mä en tiedä, miksi mä en peruuttanut täältä, koska mä aina peruutan. Miksi mä teen tämmösen käännöksen? Peruuttaminen on niin paljon helpompaa. Mitä mä ajattelen? Mä en selkeästi pysty niinku puhua kameralle ja ajaa autoa samaan aikaan. Tai pystyn, mut sitä on päätökset tämmösiä epäloogisia. Äiti haluu mennä kävelemään jonnekin Ankalammelle. Ja sitten, kyllä mä oon siellä ennenkin ollut, mutta mä en muista sen nimeä. Ja sitten pulahtaa siellä uimaan ja ottaa kerttu mukaan muuta. Niin. Puhelin on vihdoin täällä taas. 15 operaa niin kuuntelit. Sofi Oksanen vinkkas mulle. Ja henkilökohtaisesti hän vinkkas Sofi Oksanen. Uikkarit laitettu, tai bikinit. Let's go. Niin, ei siellä ole, kun se on lähde, niin se on ihan kylmä. Onko se kylmä? Tai suhteellisen kylmä. Siis ei se... Toi on kato ainoa alue, mikä on aidattu. Tai tuolla... Vähän olis väsyt. Kyllä tää tästäkin päivä taas alkaa. Olispa itselläni tiskikone. Tää olisi niin paljon helpommalla. Vihdoin näyttää keittiö vähän paremmalta. Nyt vihdoin sitten kahvia. Mä annan tälle soijamaillekin mahdollisuuden, vaan mä tiedän, että tää nyt ei oo mun juttu. Mä tarviin joko norimaitoa tai kauramaitoa. Mä näköjään jo kastellut itteni ihan kunnolla. Miks tää näyttää tältä? Ei. Mä siivoin sit, kun mä oon hetkeäkaan istunut ja rauhoittunut ja juonut kahvia. Ja koska mä en pysty pelkkään päiväkirjan kirjoittamiseen tai pelkkään sarjojen katsomiseen, niin mä teen molempia samaan aikaa. En nyt oo muuta tehnyt kuin siivonnut. Nyt vihdoin pieni lepotauko. En tiedä, mitä jatkuuko siivoukset vai mitä tehdään. Tänään on luvattu sadetta. Itse asiassa koko loppuviikossa on luvattu sadetta ja nyt on vasta niinku keskiviikko, olisiko? Ja mä lähden lauantaina. Jutu, mene kipallero. Me laitan nyt kirppikselle. Tää kamera täytyy kyllä korjaa, mä en kestä enää. Kirppiksellä käyty. En löytänyt mitään ihmeellistä. Mä aika nopea kiertämään tuommoista. Mä en ihan hirveästi jaksa niinku kattella ja haaveilla, koska kuitenkin tietää, että ei ole sellaista mitään, niinku, mitä sieltä välttämättä tarvisi. Ja se kun ei rahaa, niin tavallaan tuntuu turhalta kierrellä. Mutta äiti on niin saamarin hidas, mikä on ihan fine, mutta mä oon niinku 4 kertaa nopeampi, kun se on vasta alkumetreillä ja kiertelee tuolla noin, niin mä tulin tähän ulos pihkusateeseen, niin käppäilee ja katsoo paikkoja, mutta ei täällä kyllä mitään oo, muuta kuin jotain varastotiloja.
iski vähän sinne pieni kuoma, niin ehkä tää ulkoilma vähän herättelis, en tiiä. Tänne. Anna tässä. Istu, anna tässä. Ihanesti. Tässä on kuori päällä. Oho. Joo, syö vaan, syö vaan. Ja häntä heiluu kuitenkin. Jaha. Time for kynsilakkas. Olisiko valoa? Nyt tulee ihan kunnolla vettä, se ei ehkä näyttäisi, mutta kyllä sitä niinku tulee. Ja kiva, kun on kaikki tuolien pehmustettu ihan litimärät ja noi on ihan litimärät. Ja... Mut siis sitä vettä, niinku, se ei näy edes niin pahalta, mutta sitä oikeasti tulee ihan sikana. Meikä varmaan tästä pikkuhiljaa menee iltapuuhille. Et toivon mukaan ajoissa nukkumaan, mutta tuskin. Kuitenkin valvotaan sen 3 asti yöllä. Mitä kello on? 28. Kyllä mä 8 tuntia nukkuu. Hän kappas. Matti Matson on voittanut pronssia olympialaisissa. Saatiin 1 mitalli ainakin tähän. Ja olympialaisiin. Huomenta. Tittu. Tää oli aikaista hänelle. Hii, rakas. Huomenta. Voi, tulin tähän terassille, koska tää sateenropina on tosi rauhoittava. Vaikkakin mun mielestä tää nyt... Mä en jaksa näitä sadepäivänä. Mä tykkään kävellä ulkona, mutta mä en tykkää kävellä sateessa. Joten tää saisi nyt riittää kyllä. Tulin tähän ulos sen takia, että mä haluan venytellä. Koska mä oon jostain just ihan törkeen jumissa. Niin jos vähän takareisiin venyttelis. En mä kyllä mihinkään taivu, mutta... Ai... Sehän mä pääsin tästä... Ai sairas. Ja mä en mukaan entinen voimistelija. Ai ai... Näin sadepäivän iloksi lähdetään. Aamulla kello 10 vielä pulloja. Pienen Lidliä, että mä toivon, että Lidli on auki. Mä en tykkää yhtään Porissa mennä kauppaan tai mihinkään ostoskeskukseen, koska täällä on niin paljon niinku tuttuja. On Turussakin tuttuja, mutta jotenkin täällä törmää paljon helpommin, kun on pieni paikka. Ja sit just silleen varsin niinku ihmiset tietää mut niinku jostain lapsuudesta tai ala-asteelta tai yläasteelta. Ja... Ei ollut tuttuja, onneksi. Tekis mieli vielä käydä jossain, kun... Kello on vasta 10 ja ei jotenkin yhtään nappaa mennä takas äiti ja Marko luo vaan niinku makoilee. Mietin, jos mä olisin Puuvillassa, ostoskeskuksessa siis. Mitä mä siellä niinku tekisin, kun ei mitään rahaa oo? No vois se silti käydä. Joo, mennään sinne, jos siellä mikään auki. Mä teen monen, että siellä Kainu arkena joskus 10:00 kaikki aukee. Jos tää ostoskeskuksessa ei näy yhtään tuttuu, niin mä lupaan vaiks herää huomen 5:00 aamulla. Enhän mitenkään voi todistaa, että näkyykö tää tuttua, mutta ihan salee näkyy. Edes joku tutun tuttu koiran, kissan, kaiman, serkun, vauva. Ei näy kyllä yhtään tuttua, mutta näin yhden suomalaisen laulajan, joten se riittäköön siihen, että mun ei tarvii herää huomenna 5:00. Mut siis mä oon yllättynyt, että Pori on tullut Foodora, koska mä näin yhden semmosen kuski. Ja sit musta oli huvittavaa, että siis mä katsoin, että miksi kaikki jonottaa Vilaan. Et ihan törkeä määrä porukkaa niinku siinä Vila edessä. Et en mä nähnyt tässä ostoskeskuksessa yhtäkään, kun siis niin paljon porilaisia kuin mitä mä siitä? Et mä en ole nähnyt niin paljon porilaisia ikinä tuolla ostoskeskuksessa. Ja siis, niin, mitä mä esittämässä? Niin. Niin sit mä katsoin, mitä niin odottaa tämän Vilaa, että miksi ne odottaa, että se aukee. Niin sit mä näin mun pienen kiltin, että siinä lukee, että loppuun myynti. Niin kai, en mä tiedä. Mut siis mulla nyt ei ole rahaa. Mut en ehkä mun tylsiä vaatteitakaan, plus mä ahdistuisin vaan, kun niin paljon porukkaa pienessä tilassa, kun noin liikkeet ei kauhean isoja tuolla. Mutta, mitäs muut mä huomasin siellä? En kai muuta sitten. Aina tyhjää niissä muissa liikkeissä oli tietty nyt tuo aamu vasta, että... Mut Vila oli täynnä. We do not have any tikus. Huomenta. Eilen videointi vähän jäi, mutta käytiin se syömässä leffaseitin kanssa. Pikkuveli muuttaa Lahteen. Sillä on kesäaja ollut täällä äitille huonekaluja säilössä.
Niin tarkoitus olisi tänään laittaa niitä sitten pakettiautoon, kun ne lähtee ajaa sinne Lahteen. Nyt olisi tarkoitus mennä alakertaan katsoa, mikä tilanne siellä on. Kello tulee kohta 9 ja kulma 9, ne saa hakea sen pakun, niin mä en nyt tiedä, mitä tapahtuu. Pitäisi kiertokikkaa käydä. Mutta ostettiin, mä kirjoitan kertaa päiväkirjaa nykyään niin kuin enemmän. Ja sitten mä haluan aina koristella sitä päiväkirjaa tarroilla. Niin ostettiin äitinkaan mulle Tigerista eilen eurolla. Toisella puolella näkyykin tommosia. Mä oon sitä jääpalakonetta halunnut. Siitä asti kun mä tohon muutin, kun mulla ei sitä pakastinta ole. Mähän tajusin, että mähän voi katsoa tää turista, että jos Satakunnassa myytäis jääpalakonetta. Joo jos nyt ei sit kuitenkaan. Ehkä on vaan luovutan. Jaha, nyt näköjään alkoi muutto. Ja näin sä voitelet vielä. Haluatteko? Ei. Leipi välttämättä. Joo, ihan sama, mitä sä sille teet, mutta leipä nyt ehkä ei ole enää. Haluatko sä sillä voitella? Sä tyhjätään puolustus välillä. Niin, tosta. Mä arvoin, että on poltettu. Kyllä silti pehmeetä on. Kyllä sen voi vielä syödä. Vähän kaapii tosta päältä vaan pois. Yksi tippa. Ootsi, että tulee enää. Onko perhe tekee ei, ei enää. Jotenkin, että nyt kahdestaan pitää taloa pystyssä. Lähetäisit vasta huomenna. Kello on 7 ja mä oon ihan loppu. Mä olin auttaa iskää laittaa kaapi oviin ja sitten me käytiin terrassa ja puuilossa. Nyt mä oon kepunkaa täällä ulkona ja tarkoitus olisi vaan chillaa loppuilta varmaankin. Tänään olisi tarkoitus kerätä kimpsut ja kampsut ja lähteä takas Turkuun. Tää porireissu oli tässä. Ja mun tarkoitus oli nyt kävellä semmoinen 35-40 minsaa hakea iskän auto, tuoda se tänne äitille, pakata kamat ja sit jossain kohtaa pitää lähteä iskään hakea Paimiosta. Ja sitten pääsen niinku siitä sit kotiin, että se on niinku tämän päivän plääni. Mä täytyy viideltä olla Paimiossa, eli varmaan lähden joskus jäädään 3. Niin kyllä tässä on vielä aikaa, kun ei kello ihan vielä 11 edes, mut vedän kertaa. Ja ulkona tuli kuuma. No hyvä päivä, mitä se lastei? 31 auringos. Jää. Viimeinen kahvi täällä. Perusit mun pitäisi olla jo lähdössä sinne autolle, mut ei kun mun tulee kaikkea muuta mieleen koko ajan. No vähän vielä. Toimi! Ei, nyt se meni päälle! Miksi se menee itsestään päälle? En paina mitään pleitä. Hei! En painannut pleitä. Stop! Miks tää oli vaikeeta? Normal. En paina mitään. Se meni päälle! Nyt se meni päälle. No niin. Nyt ois auto haettu. Nyt vaan äitin luo ja pakkaamaan autoa ja suihkuu. Istu. Antassu. Hei. Antassu. Hyvää. En mä mitään meikkaamaan ehdi, mutta ei se nyt haittaa mitään. Mut siis, oon saanut kammat autoa, pakkaan vielä kertun, otan noi kuivarista tulevat lakanat pois ja sit ois lähtö. Kohti Turkua, ei ku Paimio siis. Täällä ajellaan kohti Paimiota. Ihan ok, silleen kiva pitkästä aikaa ajaa. Vaikka ei nyt oo mitään silleen, mä ajattelin joka päivä jaksaisi tehdä siis sitä ajamista. Tykkään kävellä. Mennä bussilla, mutta siis tämmöset pitkät matkat on kyllä kiva ajaa joo. Mistä helvetistä ohjaa mut ihan oikeesti? Kiitos navigaattori. Vihdoin kotona. Kiva olla tälle viikon reissun jälkeen vihdoin niinku omassa tilassa niinku
vuokralla olen, eli ei periaatteessa ikioma, mutta niinku you get the point. Mulla on tossa noin 4 laukkua tai niinku kassia, koska mä toin myös niinku muun muassa oton vanhan pleikan ja sit mä toin vähän jotain omia vanhoja tavaroja äitin luota. Niin mä ajattelin, että jos mä nyt yhden purkaisin, yhden laukun. Kerttu meni heti lepäämään, se on ihan poikki tosta matkasta ja kaikesta. Ollut uuvuttava reissu. Huomenta rakas. Vitsi, mä nukuin huonosti. Missä niin vaan? Mm-hmm. Nukuin tosi huonosti. Mä heräsin yhä siihen, että ulkon sato kaatamalla. Sitten mä olin silleen, ei, että katsoin säätiedotusta, että joo, tänäänkin sataa. Nonni. Mutta sitten ei saada koko ensi viikkoa, koska mä tarvii ulkoilua. Ei tihkusade mitään haittaa, mutta semmoinen kahden kaatosade vähän perseestä. Tänään olisi tarkoitus hakea iskän autolla Littoisista. Ja sitten se lähtee takaisin Poriin ja näin. Kello on siis joku 10, ettei tässä niin. Ensin mä ajattelin, että mä olisin niin ottanut sen auton ja käynyt jossain sillä. Ennen kuin mä joudun hakea sen, joskus yhden, kahden aikaa kuulemma. En mä nyt tässä ehkä ehdi, kun täytyy kerttua jäädä ja muuta. Ja varmaan mä täytyy katsoa, mitä tässä nyt sit on. Plus tuo sataa, niin en mä minkään ruissa sanoa kyllä lähde kävelemään tuo sateessa. Ja mä otan hetken vielä makaa tässä sängyssä ennen kuin mä menen tuon koiran kanssa. Mä tiedän kerttua, että sä oot nukkua, mutta sun pitäisi mennä pissalle, hei. No ei, sitten mennään sitten myöhemmin, sit kun rouvalle sopii. Mä pitkästä aikaa otin tän kahvimukin, kun sitä ei ole käytetty pitkään aikaa. Mulla tuli sinne olo, että sillä on paha mieli, kun se vaan on tuolla kaapiperällä. Vain Olivia voi kuvitella, että kahvimukille tulee paha mieli. Sopisiko prinsessalle, että nyt mennään ulos? Vaikka nukkumme tarpeeksi. Vai vieläkö pitäisi? Kettu, tulee. Mä kannan nyt kohta. Mennään kuule katsoa, onko sade on lakannut. Kerttu viety, kahvit juotu, laukut tyhjennetty, roskat viety. Sitten olisi tarkoitus käydä nopeutus. Iskä autolla hakee, mulla jäi sinne yksi kanvas, niinku maalaustaulu pohja. Se olisi seuraava. Mä jätän puhelimen tänne, en mä jaksa. Jos iskä laittaa viestetty hakeen, niin pysä hetken saa odottaa. Iskästä ei kuulu mitään. Mä veikkaan, että ilta on mennyt vähän myöhäiseksi. Kun se on ollut kavereitteskaan, niin varmaan nukkuu vielä. Mä kuulemma haen sieltä Littoisista, joten mä ajattelin, että mä en kertunkaan nyt jonnekin sinne päin käppäilee. Ja jos siitä ei sitten jossain kohtaa kuulu, niin mä laitan viestiä perään. Mutta ei se nyt ole kiva, että mä niinku koko päivän vaan niinku odottelen. Varsinkin kun puhuttiin kello 1-2 välillä. Ja nyt se tulee jo 3. Niin mä en niinku. Mulla olisi ollut tänään vähän muutakin, niin mä en jaksa enää odotella vaan täällä, niin mä lähden nyt varmaan niin kuin sinne päin ainakin. Ja tosta hollilla, missä Kerttu mahtaa olla. Kerttu! Kerttu, missä oot? Kebu! Ei näy. Kerttu todennäköisesti sängyllä ja hän ei nyt ole sieltä tulos ulos, niin ei väkisi. Mennään ilman häntä sitten. Just pääsin tähän autoon. Iskä soittikin, että tuu hakee, niin lähdetään sitten suoraan sinne, ei mennäkään kävelyllä. Voi hyvää päivää, voi olla väsynyt. Siis mä oon maannut tässä. Mä oon alkanut niinku pari tuntia, mä oon vaan niinku tää kooma ei lopu. Voi pakko. Nousta vielä mä kirjoittu. Voi. Aistaa jotenkin ihan sairaasti. Tuntuu, että mä en sano mitään aikaiseksi tänään. Niinku mitään järkevää ainakaan. Tää päivä niinku oli jo tässä ja eikä siis siinä ole mitään. Se on nyt ihan normaalia mulle, mä vaan niinku oon ja mitään ei tapahdu ja näin. Mut niinku mikä mua ahdistaa. Perus vaan niinku tulee tää ilta-ahdistus. Sit mä en niinku pysty mihinkään kun mua ahdistaa. Et vois piskata joo tai vois yrittää kattoa tai mukaan ei mun keskittyminen riitä. Piti käydä suihkus tänään, mut mä käyn huomenna sit ihan sama. Tulee aika viileäkin, mut ei kyllä sada. Et ehkä mä käyn iltakävelyllä ja joku lyhyt kierrän korttelin tai jotain. Ja huomenna on sit uusi viikko, mut mä luulen, että tää video oli tässä. Vähän ikävä lopettaa tälleen paskaa fiilikseen, mut huomisesta tulee parempi. Ihan varmasti. Kiitos, katsoit video. Nähdään ensi videossa. Kohti parempia päiviä.